Okei. Okay. DJ, heitä vähän biitti. Nyt lähtee kova niitti. Hei, A ja B. Tässä on teille C. Opitte lukee, ettei sä tarvi kolata, jolla on agrikolalla. Tänään meillä on aiheena Porvariston charmi. Rimpletä suusta kuin varpus parmi. 1800-luvulla hänet alkoi munia, kultamunia. Porvariston tasku, aateliston asku. Jengi alkoi muuttaa kaupunkiin, Turkuun, Tampereelle, Helsinkiin. Siellä niitä paino, ihan sikan duuniin. Porvari kerää, hyppi pussiin. Sitten ne alkoi laivoin varustaa. Käy kauppaan, tehtä perustaa. 16 tuntia oli pinillä hommiin. Alkaa se vituttaa turmialla tommiin. Ei ole taukoa, edes varttiin. Apuun tarvittiin Karl Marxiin. Se on sitten ihan toinen tarina. Nyt saa loppu tääkin marina. Nyt on teidän vuoro heittää läppää. Näyttäkää tekin, osaatte räppää. Viikko aikaa tehdä taikaan.